Oletko aina halunnut, että monipuolinen liikunta ja liikkuminen on osa sun joka päivästä arkea? Ja oletko ehkä monta kertaa yrittänyt sitä, mutta ihan yhtä monta kertaa joutunut toteamaan, että kuukauden tai kahden jälkeen se into alkaa hiipua, kun uni huononee ja alkaa paikkoja kolottaa ja mahdollisesti aina flunssakierre alkaa siitä. Se vaan kertoo, että sä oot aloittanut vähän liian kovaa. Ja mä itse asiassa loin tämmösen valmennuksen nimenomaan tukemaan monipuolista liikkumista. Sulla ei tarvi olla tavoitteena osallistua triatloniin. Tässä käydään näitä kolmea lajia, uinti, pyörä, juoksu läpi. Pakko ei ole uida, sen voi korvata muillakin vaihtoehdolla. Näihin lähdetään liikkeelle, lähdetään turvallisesti liikkeelle luomaan perustaa sit vähän tavoitteellisempaa harjoittelua varten. Mun nimi on Jussi Sievälä ja mä oon erikoistunut elämäntapamuutoksiin ja mä oon tosi paljon auttanut ihmisiä, jotka kärsii ylirasituksesta ja ylikuntotiloista. Ja näitä oppeja, mitä mä vuosien varrella on saanut, niin mä sovellan tosi paljon tähän valmennukseen, jotta sulla olisi mahdollistama turvallinen startti ja 9 viikon jälkeen sä kokisit, että sä et ole koskaan voinut näin hyvin. Eli jos sulla on tavoitteena ja parempi jaksaminen, enemmän energiaa siihen arkeen, niin tää valmennus on sulle tehty. Toivottavasti tuut mukaan. Nähdään.